No, blablabla. Nostetaan se niihin päälle. Oho. Ah, se on kipa. Se on painava. Mä inhoan näitä kinnalaukkuja. Niin, kato. No on kyllä niin hyvä toi teidän. Teijä, tuu auttaa. Kato, Lisa samanlainen. En mä jaksa hakemaan laukkua. Mä oon näin monta. Sieltä tuli auttaja hätiin. Sataa vettä. No kato, aurinko on pakattu matka, noitten matkalaukkuihin. No. Voiko olla näin paljon tavaraa? Vain naisilla voi olla näin paljon tavaraa. Ei se ei mene. Asiallaan se toinen puolella. Leijat mun herrasmies. Tietenkin joutuu ostamaan ylimääräisen laukun, kun jos niin paljon rojuu täältä. Ei pitää niin ostanut vaan Lisa Anto. Tämä on tilaihme. Tämä on tilaihme täällä. Tilaihme täällä. Okei. Hei, hei, katso. Tämä on tilaihme täällä, no niin. Todistamme, että Reetun autoon mahtui merkittävästi yli sen, mitä mihinkään autoon mahtui. Mitä oli auto, mikä oli auton kantavuus? Hän oli melkein viikon täällä, niin on pakko olla kaksi ylimääräistä lappua takaisin. Niin se on purkuprobleema. Hyvä, hyvä, loistavaa. Hei hei. Hyvästi Kanariaa ja kaikki suomalaiset. Kiitos, että Reetun pitkin vielä miettää. Joo, mä vien just itse näkentää. Come on.